vaan kaikille. Meitillä ja peijaa. Nyt mä näytän yhden modin. Otetaan pois kanan pois. Tai kananmun. On rockakid. Mä näytän mikä se on. Se on tällainen, mikä on aika yhdellä. Näin. Tällainen blokki, joka elää. Ja kun sanot sille homea, niin jokainen on susi. Se tappaa kaikki. Ja sitten kun se on tappanut tyyppejä, näitä on lampulanluohtajia, niin saa XP:tä. Niin kuin metsäkyykkyy. Ja muuten tyhjällä kädellä. Niin te näette tuolla, että mikä sen XP ja hirtti ja level. Näitä on hyvin paljon erilaisia. Kun se on level 5, niin annat sille golden applen. Niin sitten muuttuu se ja kun annatte level 6, kun se on level 6, niin sitten annatte sille takas 6. Heikko.